Perjantakki on tän. Nyt, just. Juuri nyt on perjantakki ja postin haku vähän erikoiseen aikaan on. Tulin just tuossa, just tulin töistä, niin isällä oli vieraita, oli käynyt, eikä ollut muistanut koko postin hakua päiväisellä, niin käydään nyt vähän erikoiseen aikaan näin. Kello on suurin piirtein 5 iltapäivällä nyt iltasella. Ruppa jo vähän hämärtä. Tosiaankin perjantai. Ilta ja viikonlopun riemut ovat edessä. Että isoja riemuja, mutta katsotaan nyt jotta. Askartello. Tuo mukava olisi aina, tai pitäisikin käydä aina. Hyvä olisi käydä kävelemässä aina työpäivän päälle, mutta ei aina jaksa lähteä sitten. Ja semmoinen itseään toteuttava kierre, niin sitä itseään toteuttava ennuste, niin ei jaksa lähteä liikkumaan ja sitten se tästä kuntomannoa, niin sitten sitä ei jaksakaan ennen kuin sitäkään vähän. Tässä aina vaan liikkuu, mutta on välillä liikettäkin. Kerkiä. Liiketallot. Kirkas yö varmaan tulee, kun vähän pilviä on. Pilven hattaroita. Tosiaankin nyt on postin haku jalaan. Erikoiseen aikaan. Tähän aikaan enpä ole muista. Onkohan milloinkaan tähän aikaan postia hakena? Mutta 5 aikaan. Joskus on jokin ollut viivästyspostin tulossa, mutta pitää sanoa, että ei ole näin myöhään kyllä. Ihan äskettäin, jotta olisi 5 aikaa hakenut. Arvanna äsken, kun autolla ajoin tästä, niin eipähän tässä käy. Sen verran pietä variste jäähytellä, niin käyvän. Posti hakulenkki perkele. On semmonen syksyinen kalska. Ja se syksy ja talvi tullu. Katsotaanpa, onko se mitään mukavia lähetyksiä. Mukavia. Mitäs tässä nyt on? Savon Sanomat ja Maaseudun tulevaisuus on. Mikäs oli tuolla tuo? Mikäs tämä on? Metsä Manillekin on manit pois. En näytä oikeita nimeä, mutta siinä on Metsämaan. Vanhalle Metsämaan setälle on tullut lähetys. Tuo pitää tehdä erillinen postiosuus ja aukastaan tuo lähetys. Mutta tosiaankin muuten tuli nämä piilotannu osoitteet, niin ei perkele, niin ei tule poliisit. Maaseudun tulevaisuus ja Savon Sanomat tuli. Näin. Ja sitten tuli minulle rikospoliisilta kirje. Ei ollut enempää. Niin iso kirja onkohan tuossa rahoa. Joku laittana täpösin täynnä 500 sijaan, niin ruppee kenkä nousemaan. Niin. Tosiaankin pitää tuosta kirjeestä tehdä. Lyhyt luki tuo katsojaposti osso sitten tuossa aivan patteessa niiden illan päälle tehdään aivan patteessa niin tehdään tutaa niin tehdään aika jännältä tuntuu näin
tähän aikaan tuo postinhaku. Hyvin jännittävä viilis on tämä. Ihan tuntuu täysin erilaiselta kuin niinku jos aamupäivästä käy. Yleensä tullaan siinä, taittaa ennen 12 tulla tänne aina lehti, niin postin, niin perkeleen. Aikoinaan kun olin tuolla postissa kautta paskavirmassa hommissa, silloin oli tiellä kiiajoin ja silloin oli siinä 9 seuttu oltiin tiellä aina ajamassa. Nyt on postin myöhästynyt. Toisella paikan kanssa tullut iltapuolella vasta paskavirmoja perkele. Paskavirmoja perkele. Kaikki ovat paskoja. Lapioivat paskoa, vaan köyhälle saada. Jurnu. Pas siinä halakona pakkanen puit. Pitäis kurnut tuonne Tolmarilla niin polttopuiksi. Kurnutta perkele, savottoa pitäis tehdä. Siinä on Taavetin renkaita on siinä. Taavettia on ollut niin paljon, niin niitä on renkaita. Renkaita on kaikki rauniot, on täynnä tuhansia renkaita. Hankmo on siinä kanssa. Hankmo tiipiä. Linko auttaa siinä, että kohta ei se ole kauan, kun saa linkkoa ruveta rasvoamaan. Tässä sanotaan rasvata, vaikka nyt olisi hyvä rasvata, kun on tämmöinen lämminkeli pakkasella, niin se ei saa rasva menee. Lantarenki on seinä. Siinä on talikko. Onkohan se patuukohan se tuo vai mikähän talikko se? Enpä muista. Saattaa ehkä patu olla. Patulla painaa. Niin. Sitten on tuo paskatalikko tuon takakuorma on tuossa. Tuossa on vanha tuo kiupas on seinä. Niin. On kiukan lämmössä minäkin, kuka kahtoi viime syksynä no raunioiden aarteet, niin tuli tutuksi tuo kiukahen tarina. Hakeekepä semmoista kuin raunioiden aarteet, niin sieltä löytyy, käyn läpi noita vanhoja koneita ja niihin historioihin, mitä ne muistuu mulle mieleen. Vanhalle miljardeja vuosia, vanhoja muistoja mieleen, muistoja karpaaseille. Semmosta. Nyt on posti kohta haettu. Laakkaa olla matka ohi. Matkan vaivat ovat kohta ohi. Kaikki vaivat ovat kohta päättyneet. Posti on kohta luettavissa. Ei ole ennen muutamaa 10 metriä. Kyllähän tässäkin pystyy vaikka mitä tapahtumaan. Kohta kaikki ovat kohta tyytyväisiä ja posti on tuvassa. Tuo on tähän aikaan kyllä postikävijät. Ihan niin kuin olisi ulkomaan reisun tehnyt jossain Japanissakin. Australiassa pistäytynyt. Sillähän se on. Alkaa kesä Australiassa kohta. Taitaa niin kuin kevättäkö siellä elävät. Niin se taitaa olla. Kun siellä on syksy, niin siellä on kevät. Ja kesä on siellä, tai joulu on keskellä kesää siellä. Meillä on joulu keskellä talavella. Ehkä parempi kuin näin. Vaihtaisivat sen niin sillä tavalla, että tälläkin vaihtaisivat nyt kun vaihtavat kesä-talaviajan, niin vaihtaisivat samalla joulun, jotta se olisi heinäkuussa. Niin pitkät vappat olisi. Juhannus olisi sitten tuossa joulukuussa, niin se olisi hyvä sitten. Mutta vähän tietysti rankalla vastoja taitto on sitten. Uudella vastalla uusia potaattia edes on juhannuksena, kun tammikuulla niin hankalampi on sitten ellet. Liput liehuu seinejä lippusalossa. Lippusalossa viilin kuutu. Nyt on posti rappusilla. Nyt vaivat, palkitsee vaivat se, kun pääsee lehteen lukemaan. Semmosta.
tintit häärii jo tuossa, että pitäisikö kohta niin rasvua. Rasvata, tintitkin rasvata hyvällä rasvalla, niin pärjää talven haasteita sitten. Tämmöistä on tällä, ja Suomen lippu on tuolla, ja Suomessa olla ja muualla ei ollakaan sitten. Milloin?